laulun isän minä värkännyt on tuosta miljonäärimonnista. Se on heppu, jonka otteita nauranut on koko tää hakakomppania. Hiljaa, hiljaa, hiljaa. Pianissimo. Lenti, ihme sana tuo, kaiken saapi muuttumaan. Nuoret huokailemansa ja ikälopun aivan nuortumaan. He tästä ne saatte vielä putkaa, kun... Herra kenraali. Mitä tämä on? Vaak! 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 Menkää ilmoittautumaan se skruuvikaverille. Ei kun kenraalille. Pirskatin pirskatti! Jos minä saan voileipiä ikkunasta, niin sä et kuule heitä, mutta lattia ei mennä sen! Älä sitä nosta! Päästä mun tanssijalle! Päästä mun tanssijalle! Viittaus vaan, kohta kaiken mä saan, rahan valtaa kuka vastustais. Herätyksestäni puoletken ottaisi vielä, hän pankkitilin multa nyt sais. Tietysti teidän täytyy sanoa puhuttelusana ja myös herra, mutta älkää turhaan lausuko minun nimeäni. En puhuttelusana, myöskin herra. Nappi kiinni. Tuo! Kuinka sä sen teit? Pieni temppu vaan. Kyllä teistä ääntä lähtee. Ylös! Tommonen. Just tommonen. Ja juhlien jälkeen saatte todella tuntia, mitä asepalvelus on. Kuuletteko? Vähän kauempaakin. Kastuks sun housut?